Huomenta. Kello on vähän yli 8 ja mä ajattelin lähteä nyt salille, koska mä nukuin viime jotenkin tosi hyvin. Ja mä ajattelin nyt kuvata teille tämän mun salikerran. Ja mä aika harvoin käyn tekemään jalkatreenejä aamuisin, koska musta tuntuu apua huitaron liikosta. Että kun ei ole syönyt kunnolla, niin kunnon ruokaa tai mitään, niin se treeni ei ole niinku, ei saa ihan niinku parhaimmilla painoilla tehtyä. Mun nyt tosiaan tänään teen poikkeuksen, koska mä oteltiin mun poikaista kaa tehdä tänään niinku päiväaikana jotain. Ja sit mä ajattelin, kun tuolla on niin hiljasta aamuisin, niin tää on hyvä aika kuvata teille niinku yksi mun kokonainen treeni. Ja jes, mä tossa äsken vetäsin kotona BCAA:ta, eli aminohappoja ja banaani, niin nyt pitäisi vähän paremmin jaksaa sitten tää treeni. Aloitetaan kohta treenaa. Aamulla, mutta kyllä se ihan hyvin kulkee. Ei nyt ehkä ihan niin hyvin kuin iltapäivisin, mutta kyllä se siinä menee, ainakin tulee ikinä. Tai siis niinku just huomaa, että väsyy nopeampaa. Ei se silleen yläkroppatreenissä niin paljon huomaa, mutta tälleen kun tekee jalkoja, niin sen kyllä huomaa. Mutta toisaalta kuitenkin se on ollut pidettyä samat painot kuin viime viikolla, silleen että oli iltapäivällä treenaamassa, niin hyvä. Yes. Joo.
Se tosiaan on raskas viime viikon. Ja nyt tehdään vielä toinen kierros samalla painalla. Ja katsotaan sitten, vaihdetaanko kolmannen kierrokselle 5 kiloa vähemmän. Nyt työn tosiaan 50 kiloa painona. Lihaskuntoliikkeet tehty ja mä menen vielä tekemään 15 minuutin kardion tuohon tommoselle ylämäkijuoksumatolle, missä säädetään itse se vauhti. Eli siis tämmönen laite kyseessä. Tampereella jos mä treenaan, niin mä tein se porraskoneella sen, anteeksi kun kädet vähän tärisee, sen 15 minuutin aerobisen, johon tehtää hengästyminen, herra jumala. Niin mutta nyt täällä mä teen tällä ylämäki juoksumatolla. Ja sen verran vielä, että mä tosiaan teen sen aerobisen ihan tasasykkeisenä. Eli mä kävelen vaan 15 minsaa. Niin, nyt on treeni tehty. Ja tosiaan vielä sen kardion jälkeen, niin mä venyttelin lihakset tai niinku etureidet, takareidet ja pakaran auki 30 sekkaa kestäviä venytyksiä. Niin lähtee heti lihakset vähän paremmin palautuu. Ja palautumiseen liittyen niin nyt banaania ja polkkaria. Pastille vei. Ei plussaa täällä suklaamukkana. Ja kutamiinia. Tuli tehtyä kyllä hyvä treeni siitä huolimatta, että nyt on tosiaan aamu. Hei, kiitos kun katsoit tämän videon. Toivottavasti tykkäsit olla salilla mun kanssa. Siinä tänään oli etureisi, takareisi. Treeni, minkä unohdin aluksi sanoa. Mut joo. Yes, apua. Yes, me nähdään ensi kerralla, eli ensi treenivideossa. Mut mä lähden nyt herättää mun poikaystävää, joka lähtee sitten omiin treeneihinsä ja syömään aamupalaa, koska mun on ihan hirveä nälkä. Ja me nähdään taas ensi videossa. Kiitos vielä. Moi moi!